on suurleuka ja tänään pitkästä aikaa suurleuka grillaa. Ja tänään valmistetaan, niin kuin otsikkokin kertoo, niin porsaan sisäfileestä vielä pihvejä. Ja hommahan alkaa sillä, että hommataan tietysti laadukas sisäfileepötkö. Se leikataan pihveiksi ja laitan sen myös maustumaan ja sitten grillaan jossain vaiheessa ne pihvit. Katsotaan, miten homma etenee. Siinä on nyt itse pötkö ja tässä on mausteita, vähän marinointia, laadukasta oliiviöljyä ja vähän paprikaa. Ja tämä nyt on vähän, miten sattuu sitten. Valkosipuli pitäisi olla tuoretta, mutta laitan nyt rouhetta, kun ei ole tällaista kuivattua. Ja mustaa pippuria ja vähän suolaa ja sitten tämmöistä kreikkalaista yrttimausteseosta. Ja totta kai vähän juustokuminaa siitä ja myös sinapin siemeni, niin niistä tulee hyvä pikantti aromi. Mutta ensiksi aletaan leikkaamaan tätä lihaa ja sehän alkaa siten, että katsotaan vähän miten nämä lihassyyt menee. Jos sen pistää ihan suoraan poikki, niin ne syyt menee vähän vinoa. Mitä suoremmat ne syyt on tuossa pihvissä valmiissa tuotteessa, niin sitä mureampaa se on. Ja nyt voidaan havaita, että nehän menee vähän viistoa tälleen, niin leikataan se pihvi sitten aivan täysin poikki syyn. Näistä voi tehdä ihan tämmöisiä reilun paksusia, pari senttiäkin saisi olla enemmänkin jopa. Katsotaan nyt mitä tästä tulee ja kuinka monta tästä tulee. Vähän on veitsi alkaa olla jo kesäteräs, kyllä pitäisi olla lihaa kun leikkaa, niin terävä veitsi ja joku laadukas. Tää on kyllä fiskaisi, mutta aika vanha. Tää on aika hyvää mureita lihaa, niin näitähän ei tarvitsisi välttämättä nuijiakaan, että ihan tälleen kevyesti painelemaan, mutta minä nyt vähän niitä nuijasen kuitenkin. Ei se siitä nyt ainakaan huonommaksi mene. Ihan köykäisesti tulee kiva pinta. Lähinnä nyt tällaista läpsyttelyä. Ja saahan tuo vähän enemmän pinta-alaa sitten, niin tuo mauste tarttuu ihan mukavasti. Tosi hyvännäköisiä pihvejä kyllä tulee. Se oli siinä. Sitten vielä heitetään ne pussiin. Tänne samaiseen pussiin sitten myöhemmin laitetaan se mausteseos, johon se ensin valmistuu tuossa. Mutta siinä on nyt lihat valmiina. Sitten alkaa tämä marinointikastikkeen teko, niin aloitetaan se laittamalla oliiviöljyä. Tämä nyt ei ole mitään rakettitiedettä tietenkään, mutta mietitkään ainakin, että siellä on nestettä tarpeeksi. Ja sitten suolan kanssa pitää olla tarkkana, jos siitä on liian vähän, se on pahan makusta. Jos sitten liikaa, niin sekään on hyvä. Pistetään nyt tuolla ja suola on vielä se hyvä puoli, sitähän pystyy lisäämään kyllä myöhemmin, mutta sitä on aika vaikea ottaa pois. Mut muuten näin nyt laitetaan tälleen vähän miten sattuu. Maun mukaan. Muutama pihvin on maustanut, niin ei tarvi kyllä millään mitalla katsoa, että se nyt tietää suunnilleen, että ei sit hirveän huono voi tulla. Nää on aika vahvoja sinapinsiemeniä, mut nää ei hirveästi ei irtoa makua näistä, niin niitähän saa nyt olla siellä sitten. Ja tietysti tämähän saisi nyt marinoitua ainakin pari, kolme, neljä tuntia. Olisi voinut olla jo vaikka yön ylikin, eli olisi kannattanut eilen laittaa. Mutta jäi laittamatta. Sitten vielä tätä. Tää on tosi hyvän makusta tää. Mitähän kaikkea tässä nyt olikaan? Oregano, paprikaa, jotain pippuria, kuminaa. Eli vähän tämmönen yrkkimeininki. Sitten jos grillaa niitä silleen, ettei nämä mausteet pääse palamaan tuohon lihan pintaan, niin tulee pirun hyvä. Yksi ainesosa vielä, jota ei tässä pöydällä aikaisemmin ollutkaan. Unohdin sen nytkään esitellä. Se on myös Jaakko Kolan perusraaka-aine, eikä se ole tällä kertaa Jaakko, vaan nimenomaan Coca-Cola. Ei tietysti ole periaatteessa niin suurta väliä, itse tykkään tosiaan aitoa kokista käyttää, mutta makea kola, siitä tulee vähän sellainen barbecue-vivahde siihen. Tietysti nestettä aika hyvin.
ja makeutta reippaanlaisesti. Nyt siinä on aika tymäkkä soossi, en ehkä tällaisena maistaisi. Ja sit heitetään se vaan tonne lihojen seuraksi. Nyt tänne lasin pohjalle jäi tätä mähmää, niin heitetään vielä vähän kolauten juomaa sinne. Saadaan loputkin hyötykäyttöön. Sieltä vielä lusikallinen. Noin. Nyt on siis lusikallinen muuallakin kuin pöksyssä. Ja tässä kohtaa tietenkin on hyvä toivoa, että tämä pussi on tiivis. Ja sitten ei muuta kuin ylimääräiset ilmat sieltä pois. Tämä on ihan hyvä konsti maustaa lihaa. Tällaisessa muovipussukas. Sitten siihen vaan solmu. Niin ei liemet karkaa. Sitä voi pyöritellä vähän ja ihan hyvän näköistä. Nyt jääkaappiin sitten ja tunnin välein me on yleensä käynyt vähän kääntämässä tai pyöräyttämässä, niin hyvä tulee. Ja nyt ei tietenkään tuntia tai kahta tai neljä, että video jatketaan vaan siirrytään tästä suoraan grillille. No niin, siinä on kylmä kaasugrilli ja mähmänen näköjään laitetaan se päälle, niin jos se vaan saa syttymään ja näin se syttyy. Ja se saa siinä nyt lämmetä ja lihakset on sisällä ollut lämpiämässä, niin aletaan grillailemaan heti kun tää on valmiina tää värkki tässä. Nyt on grilli täydessä valmiudessa ja mä putsasin ritilää, niin ei muuta kuin lihat tirisemään ja onhan se mukavaa grillata vaikka on talvi meneillään, mutta eihän siinä, laitetaan tavarat grilliin. Siinä on nyt piivit tirisemässä ja sianlihakin kun grillaa, niin kannattaa huomioida se, ettei pidä niitä liian kauaa grillissä. Totta kai sianlihan täytyy tulla täysin kypsäksi, toisin kuin naudanlihan, mutta ettei tää kuivuisi. Ja tietenkin mahdollisimman kuumaan grilliin heti ensi alkuun, sit voi vähän vaikka pienentää, ettei lihasneste karkaa, koska muuten se kuivuu ja menee kitkerän makuiseksi tai ainakin sitkeäksi. Mutta antaa niitä nyt olla siellä hetken ja kohta käännellään ne. Tirinästä päätellä jotain tapahtuu, joten käännetäänpä pihvit vielä tässä ennen kuin päästään syömään. Täällähän on ihan hyvän näköistä settiä. Nääkin tässä vähän kutistuvat, mutta eihän se mitään. Kivan näköistä väriä ne on saanut jo. Toivottavasti tulee hyvä. Toivottavasti nämä grillausvideot kiinnostaa jotakuta, mutta äänestä päätellen grillissä on kyllä kypsyminen käynnissä. Katsotaan vielä kohta, kun ne on valmiit. Tässä vaiheessa nämä on ollut nyt noin 4 minuuttia grillissä. Nyt on muuten lihat ollut siellä grillissä sen verran, kun niiden tarviikin olla. Ja katsotaanpas miltä siellä näyttää. Otetaan jo kaasu pois päältä tässä vaiheessa. No niin, on kystä kyllä, mutta ei suinkaan liian. Jees, nää näyttää hyvältä. Tällaista se on talvella kun grillailee. Nää on valmiit ja olkoon hetken vielä siihen. Ei siinä muuta kuin syömään. Ja kiva kun kattelit tän pätkän ja palataan taas seuraavalla videolla. Sitten grilli ja sikaritestii, tumppuu, raketti, ihan mitä vaan. Niin kiitos kun kattelit tämän. Moi.